Niin, mutta sen lisäksi, että tätä sun vartiointiliikettä on kiitelty siitä, että tuloksia on alkanut näkyä, niin pitää toisaalta muistaa, että sua ja sun alaisia on toistuvasti syytetty ylilyönneistä ja ihan pahoinpitelystäkin. Siis töhrimisilmiö on nykyään ihan ammattirikollisten käsissä ja mä olen henkilökohtaisesti Suomen ainoa asiantuntija tällä hetkellä. Joo, mutta jos nyt otetaan asia kerrallaan ja keskitytään näihin syytöksiin, joita kuitenkin Keskusrikospoliisi KRPkin myöntää, että minä olen ainoa ihminen, joka tässä ilmiössä, tässä kaikessa kataluudessa... Hetkinen. Mitä? Anteeksi. Hetkinen, siis jos nyt kuitenkin edetään ihan asia kerrallaan, eli pysytään näissä pahoinpitelysyytöksissä. Joo, mutta siis nämä rikolliset ihmiset ja tämä ammattirikollisuus ja kaikki se, mitä munkin pojat on saanut kokea tuolla junaraiteilla ja tällaista saatana ja sitten julkisuudessa saatana tällaiset pienet pilluhuorat mua tulee syyttelemään, niin ette sitä saatana vittutu yhtään mitään! En minä saatana painu sinä vittuun siitä saatana! Millä sanoja vittua? Saatana siellä monet saatana vittu!